Do you? Se tuori 2104 TIC suuttimet tuossa tsekkasin. Ohjaarvo avautumiseen olisi niin 160 vakiona. No, täällä on vaihdettu viireikäiset kärjet ja aikanaan nyt oli avautumispaineet siellä joku 152-164. Auttamatta liian pienet paineet. Kahdes pruutas oli niin kohtuu tervennaraus. Neljäs pruutas semmoinen niin pehmeä narskaus, eikä oikein selkeä. Suutin kärjet on kans niin vaihtovistalla. No, mä en nyt en niitä huomiseksi saa, se jää talveen sekin homma. Mä nyt säätelin sinne semmoitteen 200 pyöreästi paineiksi. Ne pari, missä oli hyvä naraus, niin ne on edelleen oikeinkin hyvä, mutta ne neljä muuta, niin niissä ei ääni kyllä oikein muuttunut kovinkaan merkittävästi. Sumut nyt on kohtuu ok, mutta ei ne nyt ihan täydelliset ole, että talvella sitten kun jos moottori käytetään kunnolla auki, niin nuo pitää kans vaihtaa sitten nuo kärjet. Näet on erään dieselpajan jäljiltä, mutta en tiedä onko sitten edes siellä säädetty paineet riittävän kovaksi. Kun valmetis pallin pumpulla käytetään liki 200 paarin paineita ja Fetorin kirja sanoo 160, ja mun mielestäni kyllä niin tämmöisessä vähän viritysvehkeessä, niin kyllä se vähintään sen 200 saa olla. Mutta joo, toivottavasti huomenna saadaan tiivisteet. Kannen kanssa kaveri menee tosiaan koneistamolle aamuisella 9 aikaa. Oikastaa se kansi siellä ja toivottavasti tiivisteet tulee huomenna, päästään koneet kassaamaan. Saadaan se lämmitys käytetty vielä huomenna ehtoolla. Kannen jälkikiristykset ja muut oheistoiminnat siinä, että pääsis kone sitten tosiaan torstaina taas töihin. Mutta eipä tässä kai tämmönen lyhyt pätkäys nyt tähän näistä pruutista. Mutta on siellä kyllä oikeastaan siellä koneessa vähän muutakin mitä pitäisi talvella huomioida, kun sitä sitten, jos sitä ruvetaan rakentamaan uusiksi, niin erinäisiäkin pikkujuttuja on niin kuin ihan selkeästi, mitä pitää tehdä hiukan toisella tavalla, mitä siellä nyt on. Mutta joo, mä päivittelen tilannetta huomenna. Huomenna sitten taas tästä Setori-hommasta ja seurataan tilannetta ja ihmetellään, kuulostellaan, katsellaan. Moro!